Terveiset Helsingin Käpylästä. Me ollaan täällä aivan ihanassa vanhassa puutaloidyllissä. Ja tässä mun takana on Onnentie 18 koulu. Sisäilmaltaan terve, joka odottaa oppilaita sisäänsä. Mut tilanne on nyt se, että sitä ollaan purkamassa ja muuttamassa kerrostaloksi, vaikka tässä alueella on huutava pula päiväkoti- ja koulutiloista. Tää on järjetöntä. Onnentie 18 koulu on Käpylän alueella asuneiden perheiden aikana rakennuttama. Vuonna 1977 peruskouluudistuksen yhteydessä koulun omistaja Käpylän yhteiskoulun talo Oy teki kaupungin kanssa sopimuksen koulun luovuttamisesta kouluverkkoon. Tätä kauppaa koskevan sopimuksen ehdoissa todetaan selvästi, että kaupungin tulee käyttää kiinteistöä rakennuksineen koulutoimen tarkoituksiin paikkakunnan sivistystarpeen edellyttämällä tavalla.